toukokuun 14 täytyy olla, herra vuonna 2022. Vihti, Kirkkojärvi. Vihti on tuolla. Tää on semmonen, mikäli vanha laituripaikka. Mä oon tänne kertaalleen rantautunut, tossa on vähän matkan päässä on paskaveden puhdistamo. Mä en itse asiassa tiedä, kenen tämä on. Mä luulen, että on tämän paikallisen kartanon maita. Tää näyttää kohtuullisen hylätyltä. Mä en oikeastaan tiedä, että olisiko mä saanut tulla tänne. Siis rantautuu saa ja veteen saa mennä. Tää ei ole nimittäin kenenkään töllin laituri. Ei sinne päinkään. Mutta mä ajon tänne. Ja ajaminenhan nyt ei sit taas sinänsä oikein kuulu aina ihan joka miehen oikeuksiin, mutta eipä se nyt ajokielto ollut. Tai no oli. Mä tulin jäteveden puhdistamon pihalla pitää missään asioita, mutta on pääsy kielletty. Big deal. Pieni tuulenvire. 1-2 metriä sekunnissa. Mun piti tulla tänne ajoissa. Mulla oli herätyskello soimassa aamulla 6 aikaa. Nyt kallistetaan. Mitä kello on? 7:50 jo. Puolen päivän aikaa pitäisi alkaa satamaan. Tuuli nousta taas. Tää on ollut niin kuin siinä suhteessa tää kevät, paitsi että tää on ollut hidas tänä vuonna. Niin tää on ollut ihan pahuksen tuulinen. Kai se tuulet sit rauhoittuu, kun maat ja vedet lämpenee. Mut tästä mitään. No joo. Kattokaa ikkunasta tulos. Koivut on paukahtanut lehteä ainakin täällä etelässä. Pohjoisessa on vielä lunta vaas vaikka kuinka paljon. Tää on semmonen opetellaan melomaan reissu. Nyt olisi tarkoitus mennä taas tonne vähän matkan päähän 5 kilometriä. Ja siellä pysähtyy yhden laavun syömään aamupala. 5 kilometriä sinne, 5 kilometriä takas. Mä oon budjetoinut tuntisuunta. Ajattelin mennä tuolta. Hetkinen, nyt mun täytyy miettiä miten päin. Toi on niinku se ranta, mikä jatkuu Nummelaan päin, eli toi on niinku sit enemmän pohjoisen suuntainen ranta. Mennä sitä suuntaan. Ei kun just tasan tarkkaan päivästä. Sitä ei tulla silloin etelän puoleinen ranta. Tai siis sillä hollilla. Ja mennä sitä pitkin sinne Pääksniemeen, Pääkslahteen. Pysähtyä Puumannin laapulle kahville ja sit tulla tätä niinku toista rantaa pitkin takas. 2,5 tuntia, 3 tuntia, riippuu kuinka kauan mä kupeksin siellä laavun puolella. Se, että miksi mä ylipäätään tulin tänne, miksi mä lähtenyt tutulta rannoilta, joko tuolla on se yksi uimaranta ton niemen takaa, missä mä lähden aika monta kertaa. Siinä on ihan tolkuton ylämäki. No, mennessä alamäki, tullessa ylämäki, mitä on. Siinä on paskamaista raahatakkajakki. Kyllähän siinä pääsee ajamaan lähelle rantaa, kun ajaa ulkoilureittiä pitkin, mutta se nyt on taas hiukan sellaista tämmöstä. Ja tuollahan todellakin se kirkon, siis niinku Vihdin kirkon kylän ranta. Kun se ranta, mikä on ton niemen nokan takaa, se on kirkkoranta. Mä en tiedä, mikä on kirkon kylän ranta, onko toi sit Vihdin ranta vai ihan se ja sama. Niin, sieltähän mä yleensä lähden useimmiten. Mutta siellä on yksi huono puoli. Tämmönen vanheneva mies haluaa päästä pissalle niin kuin hyppää veteen. Ja tuo se on vähän. Siinä on koulu vieressä. Kyllä te sen tiedätte, että kun tämän näköinen ja ikäinen äijä menee kuselle tuohon johonkin urheiluhallin kulmalle tai muualle, niin saa kellosta aikaa ottaa, koska tosta yläalakoulusta joku ottaa kytä paikalle. Täällä saa olla rauhassa. Voi mennä pissalle tuohon metikkö. Ei kai siinä muuta. Mitä kauemmin mä lässytän turhanpäiväisiä asioita, niin sitä kauemmin kestää päästä reissuun. Mun piti kokeilla tämmönen hieno lötköpötkö. Se on mulla reisitukena. Sitten mä teippasin tollaset persetuet tohon, että mä pysyn paremmin tossa systeemissä. Mä vaan testaan, sen takia mä teippasin. Mä en oikein tiedä, kovemmastahan ne varmaan täytyy tehdä, mutta sit jos mä liimaan, niin ne on ikuisia. Sitten mun piti kokeilla vastaavasta tavarasta laajentaa näitä reisitukia hiukan. Saadaan ne toimivaksi. Nythän ne on vaan pelkästään itse asiassa koriste.
tota, mä muistin ottaa sen toisen palan mukaan ja toisen palan mä oon unohtanut johonkin. Tää on ihan tyypillistä. Viimeksi mä kiukuttelin, kun ei aurinkolaseja mukaan, mutta nyt on niin pilvistä, että en taida tarvita aurinkolaseja. Eipä siinä mitään. Lämmitysrätti päälle, kelluntaliivi päälle ja veteen. On. Vau, sammelo. Näkyypä siitä päällä. Ei kai se näy. Jatkuvaa riitelyä tuon vasemmalla kääntymisen kanssa. Mun tekniikkani on niin surkea. Eli se on hyvä aina väliin pysähtyä ja ihmetellä. Saa vähän niinku sen herävän vitutuksen nollattu. Että tää luonto on nätti nyt, kun se rupee vaihtaa vihreiseen. Ei kai se siitä auta. Eteenpäin. Siis tonne mä olen taas menossa. Takia tosiaan näin paljon vastavaloa tumemmaks tonne. Kuitenkin, siis tonne pohjukkaan. Vaikea sanoa, mä en osaa vesillä arvioida matkaa. 300-400 metriä ehkä. Huukiassa. Mutta etähän te näe mitään muuta kuin tummaa. Pystytään tätä jotenkin muuttamaan tätä valotusta. En minä tiedä. Ihan sama. Mutta mä menen taas noitten kallioitten ohitte ja sit tonne Poukamaan, siellä on se laavu. Ja sit sen jälkeen, en mä tonne lähde. Mä lähden takaisin kotiin jopäin, kun mä oon syönyt ja juonut kahvia. Mä vedän 5 kertaa enemmän vasemmalla kädellä kuin oikealla. Ja siinä on se ongelma, kun mä nimenomaan vedän vasemmalla, kun pitäisi silloinkin työntää oikealla. Minkä takia mun rupeaa taas olkapää vittuilla. Miten ton tekniikan saa opetettu itselleen? Kai se on lihasmuistikysymys. Ja mä olen hirvittävän hidas oppimaan lihasmuistin kautta. Että näe, tuolla on 2 lokki tai tiira. Oppinumero aika monessa. Jos näyttää siltä, että kalatiira seisoo vedessä, niin on ihan täydellinen mahdollisuus, että se tosiaan seisoo vedessä. No, siis en mä yrittänyt ajaa sen ylitte, mutta siinä oli sitten toinen kivi lähellä. Onkos noi, hyvä kysyä, kun ei mitään näe. Onkos noi kalalokkei? Mä oon niin kaukaa, mutta kun mä menen lähemmäksi, ne lähtee karkuun. Ne on valkoisia, isoja, mutta ei joutsen, ei soi harmaa selkä. Kyllä ne taitaa olla. Oh. Minkä takia ne kelluu porukassa? Mistäs minä tiedän? Laskin peräisimen alas ja tää menee nyt hiukan paremmin. Johtuu ehkä myös siitä, että mä olen pikkasen väsynyt, jonka takia vedossa on vähemmän voimaa ja vedot on lyhkäisempi. Ollaan takas aika pitkällä siitä, että mitkä on meloamisen perusteet. Mä oon keskellä selkeä, niin sanotusti. Ja mikä hämmästyttävä mua pelota. Minkä takia pelottaisi mä kohta tyynellä kelillä? Jep jep. Mutta tonne suuntaan mä oon menossa. Käki kukku. Käki on kukkunut jo viikon. Viimeinen muutama 100 metriä jäljellä. Tuolla jossain vihti. No joo, sitähän se nyt vinkkuu. Tuo kamera. En minä tiedä. No kuitenkin, nyt mä oon saanut menty pätkän matkaa ihan siedettävän nätisti. Kun mä oon yrittänyt meloa koko ajan mahdollisimman lähellä runkoa. Mä joudun, koska tää on leveä ehkä, ja mä joudun nostamaan käden aika ylös, eli mulla tulee työntö, tulee itse asiassa jopa jossain määrin, täytyy miettiä oikein, ränne menee olkapäälinjan yläpuolella. Nyt kun mä annan periksi, osaltaan sen takia, että mun rupeaa olemaan toi vasen olkapää taas ihan helvetin kipeä, koska mä vedän sen kanssa liikaa silloin, kun mä korjaan vasemmalle kääntymistä. Eli tiputin, itse asiassa mä melon hyvin lähellä nyt kajakin kannen korkeutta, jolloin mela menee
kauemmaksi tonne. Ja sit vedän semmoista laiskaa löysää vetoa, niin mä pääsen ihan hemmetin paljon paremmin eteenpäin suoraan, suuremman osa aikaa. Mut. Tekniikkakysymys. Kuinka monta kertaa mä olen jumalalta sanonut jo, tekniikkakysymys. Mikä perkele siinä on, että tekniikkaa opi. Mut pointti on vaan se, että mä vedän koko aikaa eräällä tapaa niinku liian voimalla ja liian pitkiä vetoja, mutta tarvitsisi se saada karsittu laiskasti eteenpäin, niin kaikki menee kohtuu hyvin. Mutta ei se mitään, mä menen tuon viimeiset muutamasta metriä ja mitä se valittaa? Automaattinen jotain. Muutama 100 metriä ja puran ja lähden kotiin.